alkaa haasteellinen tehtävä, pitäisi juosta aamu 9:ltä, niin 20 asteen nyt on hyvä ilma kyllä 20 asteen lämpötilassa, niin 4 kertaa sillan yli, Rickenbacker Causeway sillan yli, 1 on aina mailin, ylös, alas, ylös, alas, ylös, alas, ylös, alas, eli yhteensä 4 mailia, mikä tekee vähän yli 6,5 kilometriä. En ole aikaisemmin juossut tämmöistä. Aikatavoite pitäisi olla jossain 35-40 minuutin välissä. Tsemppi. Vene.
36 minuuttia. Joko matka on alimittainen tai sit mä oon aivan raivon kunnossa. Hiki tuli. Tonne ylämäkeen oli hankala juosta, kun oli kauhean vastatuuli. Mut sit taas toisaalta, niin sieltä takaisin ei tuntunut missään ylämäkikään, kun tuuli niin paljon takaa. Et ihan hyvä kokemus. Mut ensi kerralla täytyy vetää vielä yksi ylimääräinen, että tää oli niinku periaatteessa liian vähän, et 4 kertaa. Niin ylämäät ja alamäät ei riitä, eli pitäisi periaatteessa vetää 6 kertaa, niin silloin siitä tulisi 6 mailia. Mut olipahan kokemus. Kiitoksia ja hyvää yötä.